Tervetuloa, hyvät okei. Tervetuloa Minecraft Survivalin 3. osan. En saanut viestiä, mitä Minecraftissa voisi pelata kommentteja toiselle videolle. Näin paljon kamaa siis mulla. No niin. Sitten viime videosta niin kauan, että mä en muista, miten me jaatiin, mut me löydettiin ainakin graniittia ja sitten tuli aika paljon tätä rautaa. Mutta niin koitetaan tässä jaksossa saada se sänkyyn. Kameran asettelu oli vähän. Okei, let's go. Ja tässä on äänet, kuten viime jaksossa mä kuolin Creeperille. Laitatko mä näin ison jutun? No niin. Kävin vaan kattoo, että mä en muista mitä meidän kaivoksessa ruli viime jaksossa. Mulla on sitä hopeita ja graniittia. Okei. Ja mä ajattelin, olisiko täällä jossakin pavneli? Ai. Ja paita. Ei okei, oo. Tähän tässä jaksossa nyt vähän parannetaan kotia. Tätä 15 näyttökertaa tuli täyteen tokalla videolla. Ekalla videolla on 40 jotain. Koko työkin kun tänään vielä katon. Ja mua auttaa tällä kertaa kanssa se sama veli, että kamera ei tee semmoista äkkinäisiä liikkeitä. Oho. Veliä yskittää, nyt on vähän. Täällä on oikeesti jossakin pavneli. Okei, nyt täältä viisin kyllä sitä vähän. Mun pitää pitää tätä kameraa. Sitten veli on myös ottamaan pitää. Ei se haittaa, vaikka mä tein kännykällä YouTuben. Kun mua autetaan täällä, mut äsken sen piti käydä yskäsemässä. Ja välillä on hiekkaa, aha. Muistatko kai nämä? Ai joo, nyt meillä on jo 6 tällaista. Saadaan vähän armoria tässäkin jos. Tuossa pitäisi ainakin tulla kaikki. Ja tehdään tätä niinku 10 minuuttia tästä. Ja lähdetään metsästämään. Ai vitsi. Älä oikeesti nää tuu manjaa. Pysyykin siellä kompi. Ja mullahan taas ollut sitä. Laitan tää kana paistumaan. Mä en halua syödä raakaa. Mä en oo semmonen raanlihan ystävä. Mä oon semmoset kepsiälihan. Tää 4 riittää nyt tähän alkuun. Laitan nyt nää pihvit. Ja siitä saa lasi. Laitan tähänkin. On ihan kiva on niinku vähän suosittu olla YouTubetta. Ei mulla vaikka niinku paljon itselläni oo. Mut laittakaa tämän videon kommentoikaa
jos pystytte kommentoimaan, niin no, semmoisessa Parinacraftissa voisin pelata jotain peliä. Oh my god! Apua! Apua! Kotiin. Ai! Ei vi... Mitä? Ja mun Robinin nimi on Juhanin07, koska mä kerron kai mun oman tietokoneen huolissa. Tarvii jonkun kovalevyn uuden. Kerätään kaikki. Mä haluan eniten kerätä. Tuo muiskentelee vieläkin tuo zombi. Ja nahkat. Apua. No mitä sitten voitais? Okei, otetaan ne piivit sieltä uunista, niin näin. Ja nyt me voitais ehkä tää... Mitä mä tuosta vahingossa... Viime jaksossa sain taloa edistettä niin aika hyvin. Mikä tuo ääni oli? Apua, mä en halua enää ulos. Oh my god! Tää muuttuu kauhupeliksi nyt! Oottakaa hetki. Heti muuttuu kauhupeliksi, voi hitto apua. Halo? Mä en voi puhua. Mä en voi mitä? En mä kuvaan videota, moro. Mä en saa videota. Moro. Jos kuulitte tätä puhelua, niin kaveri soitti. Se tulee käymään mulla tänään. Ja niin mä sanoin... Tää on pelottavaa, vois... Mä menen tappaa se mua pelottavaa, ja tuu takas sieltä. Tuu takas sinä... Pelkuri ääreläinen, joka... Ei anna mulle äänehelmiä. Mut kun mulla säikä, että on äskeiset äänet, ja etkö sä tuo ei se keksi eikä mitään muuta tekee, se on tuo zombi. Onks tuolla? Musta mun tuntuu, että oli ähistuvan pavnare. Yskitti vähän se. Jos kuulette pureskelua, niin mä muuten purkkaan suus. Löytyisikö täältä savea? Tästä mä oon. Ei löydy savea. Mennään vaikka vielä jonnekin tähän pari minuuttia vielä. Mennään edistämään kaivosta. Otetaan tää miekko. Eiks mulla ollut rautahakku? Mulla oli muuten Ääreläinen varasti mun rautahakun. Kiva. Tai voikohan ne varastaa? En tiedä, mutta mä syytän sitä varkaudesta. Otetaan tässä jaksossa kaivosta. Tehdään tämmöstä ympyrää tämmöstä. Mä sanottu tällaista kameraa. Mä sanon, ja siitä kuuluu semmosia ääniä, kun mä tajupin, mä oon kuullut muuta kuin kännykällä. Ei ole hyvää kameraa. Toivon kyllä toukokuussa pitäisi saada uusi kamera, joka se on siis semmoinen niin kuin ammattilaisen YouTuberissa. Nyt löydettiin vähän tätä, ettei tarvii enää puusta tehdä.
Löydettiin mustaa kultaa. Jos ette tiedä mitä tarkoitan, niin googlatkaa musta kulta. Tai kyllähän me voin tässä, se on öljyä se musta kulta. Niin ja jos löydätte maasta öljyä, joku tuli tässä mustasta kullasta puheen. Jos löydätte maasta öljyä ja siitä kerrotte, niin tästä tulee rikkaita. Öljy tekee rikkaiksi. Nyt kyllä mä varmaan tätä vähän saatiin näitä. Kyllä nyt tätä tulee. Nyt tätä tulee. Ja nyt on 18. päivä Aika nopeasti tää kuukausi on mennyt sen ton uuden vuoden jälkeen. Kerrotaan vaan nämä ja voidaan lopetella tää jakso tähän. Nyt se kyllä säikäytti ne äänet mua, niin oikeesti jotain kuului siitä, kun se Ender ääneläinen hyökkäsi mun kimppuun. Siinä oli sydänhalvaus. Koputti oveen. En avannut sitä sydänrille ovea. Tää jakso on nyt kestänyt jotain 12 minuuttia, joten lopetellaan tää jakso tähän. Se on Masakolta täällä. Kommentoikaa tätä jaksoa ja muitakin jaksoja, mitä mulla on ehkä ollut. Ja mä saatan ensi jaksossa saattaa olla noita minipelejä tuolla Parinacraftissa tai tätä. Kertokaa kommenteissa. Jos on 5 tilaajaa rikki, niin mä alan tehdä minipelejä. Muita mä oon tehdä suuri paljon, joten nähdään ensi videossa.